Nuorille vanhemmille niin se oli tavallaan onnen kukkuloilta sitten suureen suruun. 2002 toukokuussa meille syntyi ensimmäinen lapsi. Synnytys meni hyvin ja sinällään kaikki lähti hyvin käyntiin. Ja sitten kotiinlähtötarkastuksessa pojalta löytyi sydämestä sivuääni, jonka seurauksena löytyi sitten tämmöinen synnynnäinen sydänvika. Ja hänet siirrettiin sitten saman tien ambulanssilla Jorvin sairaalasta lastenklinikan teho-osastolle ja ruvettiin selvittämään, että mikä on vikana. Ja seuraavan päivän hänet sitten 4 päivän ikäisenä leikattiin ja leikkaus vähän epäonnistui siinä, eli sydän pysähtyi ja siinä jouduttiin niin kuin elvyttämään ja muuta operaation aikana. Ja sen jälkeen hän sitten niin kuin lähti siitä toipumaan kuitenkin ihan ok, että välillä oli ylämäkeä, välillä oli alamäkeä. Ja sitten 2 viikon ikäisenä sai sitten tämmöisen tulehduksen ja loppujen lopuksi menehtyi 2 viikon ikäisenä keuhkokuumeeseen. Ja toki niin kuin nuorille vanhemmille, niin se oli tavallaan onnen kukkuloilta sitten suureen suruun heilahdus kerrallaan. Eli se oli silleen niin kuin tietysti järkyttävä tilanne niin kuin itselleen totta kai niin kuin läheisille. Ja siinä tilanteessa se niin kuin läheisten tuki oli äärimmäisen tärkeä, mutta myöskin sitten työnantajan ja esihenkilön tuki oli hirveän tärkeä. Eli silloin niin kuin annettiin aikaa ja tukea siihen niin kuin surun käsittelyyn ja tavallaan tilanteeseen. Ja se niin kuin empatia, mitä silloin esihenkilö osoitti, oli niin kuin äärimmäisen tärkeää. Ja myöskin sitten se, että silloin kun tuli töihin, niin silloin se niin kuin ymmärtämys ja kuunteleminen oli läsnä kaikissa keskusteluissa. Että se oli tosi arvokasta. Ja se toki niin kuin omalta kannalta niin äärimmäisen opettava tilanne, vaikka olikin kauhea sen niin kuin erityisesti empatiakyvyn kannalta. Että kun näkee lapsen tuskan ja kivun, niin siinä niin kuin itse opettelee paljon empatiaa samalla. Jokaiselle tulee matkan varrella haasteita elämässä. Ja sen takia mun mielestä inhimillisyys on tosi tärkeää työelämässä. Että jokainen voi olla omana itsenään, voi olla niiden omien niin kuin ilojen ja murheiden ja surujen kanssa töissä omana itsenään. Ja silloin esihenkilö ja työyhteisön täytyy kyetä tukemaan ja auttamaan kaikilla mahdollisilla keinoilla. Niille henkilöille, jotka siinä tilanteessa oli tukena, niin tietysti kuuluu iso kiitos. Se oli täysin korvaamatonta. Mun mielestä työelämässä tarvitaan enemmän inhimillisyyttä. Jokaisella on elämän aikana tiloja ja suruja, jotka tulee työpaikalle yhtä lailla mukana, niin mun mielestä silloin työyhteisön ja esihenkilön pitää aina pystyä tukemaan ja auttamaan kaikilla mahdollisilla tavoilla.